Ja on pientä tytää, aina niin voi kantaa sitä. No niin, eli nyt tosiaan siirryttiin sateelta suojaan tänne sisätiloihin ja tästä matkaa tarttu mukaan San Miguel. Minä haluaisin päästä mielelläni kuvaan. Tänään ei ehkä ole minun paras päiväni, mutta yritän olla kaunis ja hehkeä. Aurinko paistaa suoraan silmääni. Voitko kertoa tämän oven juurista? Oluen juuret, tämän oluen. Niin, juuri tämän oluen juuret. Luulen, että tämän oluen juuret on Euroopassa, Keski-Euroopassa. Keski-Euroopassa, sehän on aika monta maata, mikähän se niistä voisi. Eikö mentäisikö me siis sinne Portugali-Espanjan linjalle? Kenties saadaan olla, joo. No, minä olen niin röykkää, että maistan tästä kuin omastani. Ai miten isot kourani täältä. Mun mielestä mulla on aika isot kädet naiset. Katsokaa nyt. Mitä maistuu? Siinä on lievä semmoinen hunajainen maku. Siinä on kultaa ja moonstone. Joo, hunajainen maku. Joo, on hunajainen maku. Maistetaanpa sitten vielä. Tai sitten on makutottumukseni pettäväs pahan kerran. No, raikashan tämä on, niin kuin tästä väristäkin näkee jo. Mutta totuushan on kuitenkin se, että faaraut tietävät. Tämä on totuus. Faaraut tietävät. Hunaja, olut, kaikki tämmöiset artikkelit, mitä he käyttivät, on niin kuin myyntihittejä. Yhä edelleen tänä päivänä. Nämä hommat myy Irlannissa, Englannissa, Espanjassa, Intiassa. Oluthan on luonnon tuote, jossa tehdään siitä ohrasta, vehnästä, jostain kaurasta, pannaan. Siellä, mistä tämä on tehty? Ainakin vedestä. Kyllä. Ja vesi tulee tähän maailmaan sillä lailla, jota kutsutaan fotosynteesiksi. Kun aurinko paistaa, siellä on ilma, maa, kosteus, kiertokulku. Tämä on hyvin kauan tunnettu jo jostain kaksoisvirran maista. Niinku ihan siellä. Tää niinku synteesi pyörittää niinku tätä. Mun mielestä luonnollista. Niin, siis tästä varmasti vaan samaa mieltä, että fotosynteesi on aika tärkeä asia tavallaan. Joo, niin mutta mietin myös sitä, että jossain New Yorkissa voi olla professori, joka antaa luentoja siitä, miten fotosynteesi toimii teoriassa. Mutta en ole mitään. Mutta oikeastaan nyt, kun me ollaan näin hauraassa tilassa, niin ei taas antaa mitään todisteita siitä, että miten valo liittyy, onko valo vai eikö valo ole. Se niinku tavallaan jotain pitää epäillä, mutta se epäilystä mun mielestä kyllä ei epäillä. Jos siihen keksit jonkun ratkaisun, pitää joo, näin me jatkamme San Miguelin parissa. Yeah.
Meneekö tää mistä pois päältä? Tuosta.